10. Muharram kuuta on päivämäärä, jolloin tapahtui monia merkittäviä asioita. Muun muassa profeetta Aatami katui sitä, että oli syönyt paratiisin puusta, josta Jumala oli kieltänyt syömästä. Tiedämme, että tuo ei ollut suuri synti, koska profeetat eivät tee suuria syntejä. Myöskin profeetta Ayyub parani pitkästä sairaudestaan juuri 10. Muharram kuuta. Profeetta Ayyub oli hyvin sairas monta vuotta, mutta ei ole totta, että hänellä olisi ollut sairaus, jossa ihosta olisi tullut ulos toukkia, koska tällainen sairaus on vastenmielinen, eikä sellaiset sairaudet, jotka karkoittaisivat ihmisiä luotaan, sovi henkilölle, jolle on suotu profeetuus. 10. Muharram kuuta myös Noan arkki rantautui Juudi-vuorelle vedenpaisumuksen